Me ollaan täällä SOP Helsinki 2015 meningessä. Beer Hunters, Mufloni tiskillä. Me ollaan tässä Mika esittelemässä vähän uutta Saisonia. Kerro vähän, mikä mulla on lasissa nyt. Joo, eli Saisoni, tommonen ranskalaistyyppinen maalaisolut. Tää on ollut meillä 3 vuotta sitten, alkoi käsityöläisolut sarjassa 0,75 pullona. Ja nyt jo 3 vuoden päästä päätettiin tehdä sitä lisää. Okei, perhana, tää on mulle ihan uusi juttu. Tää on mulle uusi ollut, mutta ei näköjään niinku... Joo, ei, sitä tehtiin kerran silloin sen jälkeen sitä ei ole tehty. Nyt tehtiin uudestaan, mutta siis tollanen toi hiiva miksi antaa siihen tuommoista hapakkuutta ja sitten siinä on käytetty kauraa jonkun verran ja sitten maustettu se katajan marjoilla ja se katajan marja antaa siihen mukavaa semmoista pientä puumaisuutta ja raikkautta. Ja pientä suomi-twistiä tavallaan myös. Nimenomaan, kyllä, joo, se varmaan tulee sieltä ihan mukavasti. Jes, maistetaan. Tämähän on muuten todella hyvä saisoni ja se katajanmarja tulee sillä lailla kivasti, mutta ei liikaa. Hyvä. Se ainakin näytti maistuvan. Kyllä, kiitos.